siitä. Tyler Spink. Kahito! Oi mitä kauneutta! Ja se syntyy Hongan veljesten yhteistyöllä, kuten aikoinaan pihapeleissä. Pikkusyöttö viereen ja komea maali! Westerholmin veljekset tekevät. Ja ei voi olla totta, se on puolestaan velipoika. Aku Räty, joka iskee seuraavan pussukan. Ei olisi hirveästi ollut pelikavereita pienenä tuolla, missä ollaan asuttu, että aina kahdestaan jouduttu pelaamaan. Kyllähän se niinku potkii eteenpäin ja voisi sanoa niinku parhaat kaveruksetkin niinku edelleen ja tosi läheiset välit. Että toivotaan, että viikonloppuna ehtisi käymään kotona, niin saataisiin taas vähän autotallissa pelata. Yleensä mä sinne maaliin jouduin pihapeleissä, että en pääs vetele. On joo, että puhutaan melkein päivittäin ja voi kyllä ihan mistä vaan puhua Kristianin kanssa. Kyllä se on isompi tuki kuin pelikaverit. No on se tosi suoraa, että välillä ehkä vähän liiankin, että sanotaan vähän liian tylysti toisille, mikä voi tietenkin ehkä muiden joukkokaverin mielestä tuntua vähän oudolta, mutta kyllä se on se hyvä, että saa joltain suoran palautteen ja pystyy niinku rehellisesti puhua kaikista. Siitä on hyötyä ja haittaa, että välillä se ärsyttää, kun se voi sanoa niinku käytännössä mitään vaan, mutta silleen niinku tällaisessa pelillisessä jutussa, että mä koen, että se on hyvä. Hänen ansiota totta kai, että jääkiekko on joskus valinnut, että niin, tai joka päivä hänen perässä on mennyt ulkoille ja areeneihin hallille, että iso kiitos hänelle siitä, mutta kyllä nyt totta kai haluaa kehittää paremmaksi pelaajaksi kuin hän. Meitä on 4 veliä ja muutenkin meidän perheessä, että onhan siellä ollut paljon hässäkkää aikoinaan, mutta Kyllä siellä varmasti joskus on ollut verisiä taisteluja, mutta kyllä varmasti kaikki on mennyt aina hymyssä sui. Et välillä, vaikka maalinkin olisi joutunut, niin siellä vähän joutunut taistelemaan sielläkin, mutta kyllä se on aina ollut hauska. Yeah, I mean, we've joked with some people over the years saying that we have like this twin telepathy going on, but honestly, I think it's just we're fortunate enough to spend so much time together. When Tyler and I have played together for so long, there's multiple times in the game where if he does something, I know I should go to that spot because he's going to know I'm going to pass there. So I think just over the course of time, we just have developed some small plays that we know that if one guy's going to do, I need to do it. Yeah, of course, we always can compete with someone. But now we play together and we try to help each other to be better. It's always with me and my best friend wherever I go. So it's nice to be. Nice to have him with my side. Veljekset kuin ilvekset, mikä ettei tapparatkin. Totta kai katsotaan nyt tämä koko setti, mikä liigasta tällä hetkellä veljespareja löytyy. On Spinkkiä, on Rätyä, on Honkaa, Westerholmia, Mikko ja Ville Petman Lukosta ja näin poispäin. Pekka Sarava, olisitko saanut koko setin oikein, jos olisi pantu bingo pysty? Vähän aikaa olisi tarvinnut enemmän kuin mitä tässä alustuksessa oli, että ihan näin niin kuin yhdeltä istumalta ei, mutta hyvin pitkälti. Arska, sun kanssa vakava kysymys. Mitä nämä veljekset keskenään pelatessaan saa toisistaan hyötyä? Onko siinä jotain spesiaalikemiaa? No mun mielestä siinä oli hyvä toi, kävin Spinkin veljeksi ja Porissa jututtaa, että en heistä pikku Arivalin show-pätkää tuossa noin, mikä tulee ulos pikku tähän buffi totta kai pitää laittaa, niin... Niin, kyllähän se, että ne on... No tässähän sitä nyt tulee sitten. Kuka on kolmas Spinkki, vai onko siinä kaksi lisävalliin ja miten tämä menee? Siinä joo mennään, mutta kyllä puhuu siitä, kuinka paljon ne keskenään... Sen näkessä toimintaa kyllä. Pystytkö sinä puhumaan vai haluatko sinä tunnelmaa? Joo, mä en itsekään nähnyt näitä vielä, että sinänsä... Että... on siinä lämärimeininkiä, mutta kuinka paljon nämä jätkät pelaa toistakaan, nämäkin Spinkin veljekset pelannut niin aina samassa ketjussa, niin kyllähän se nyt, jos olisi 20 vuotta pelaa samoilla pihajäillä, samassa ketjussa tuo kaukalossa, niin kyllähän se rupeaa olemaan selvää, että se kemiaa rupeaa löytyä ja tietää, miten toinen ajattelee. Että varmasti myös semmoinen, sanotaan hyvä kaveruks, mikä pelaa, kunhan tämmöisiä tutkapareja on ollut, Kertskiä, Kurria, Helminen, Viitakoski, ne on tämmöisiä jätkiä nähty maailman saada, kun paljon pelaa toisakkaan, niin mutta ehkä pikku syvempi yhteys vielä olla. Veljeksellä siinä pelissä voi olla. Justin toi, mitä Rädy puhuu, niin se palaute. Että harvoin sä pystyt ihan niin kuin kaverillaan tämmöisen palautteen, mikä oikein tulee syvältä sisimmästä. Niin he pystyvät antamaan sen palautteen, että mennään, eikä suututa, vaan mennään eteenpäin. Mutta Peksi, se mikä tuossa pantiin merkille veljesarjojen niin kuin yhteisenä nimittäin on se, että nuorin broidi pantiin näköjään aina ensimmäisenä maaliin. Sieltä joutui raapiin kohti kokoonpanoa. Joo, juuri näin. Kyllä, mutta mä oon ihan samaa mieltä tuosta, että myös se
pystyy ylipäätänsä puhumaan asioista ja se tuki, niin totta kai se on aina semmoista niinku rehellistä ja rehellisesti voidaan puhua. Sä saat aina kuitenkin sille pelikaverille, vaikka se olisi kuinka sun hyvä pelikaveri, niin sillä voi olla vähän vaikea puhua, varsinkin niissä hetkissä silloin, kun oikeasti on vähän vaikeaa, mutta tuommoisille veljespareille, niin se on varmasti hyvin helppoa ja toinen tietää, missä liikutaan ja sitä kautta saa myös aika paljon tukea. Eikö 8 veljesparia kuulosta aika paljon, Tarska? Ainakin mun korvaan kuulostaa. Joo, mutta uskokaa tai älkää, SHL:ssä pelasi viime vuonna niin ikään 8 veljesparia, toissa vuonna pelasi vielä 9 veljesparia. Ja NHL:ssä, arvatkaa monta veljesparia tällä kaudella. No ette pysty arvoamaan. Niin. 19, se on oma käsittämätön määrä. Oh, se on uskomaton määrä veljeksi. Niitä on kiekkomaailmassa enemmän kuin olisi ehkä ensikädeltä arvannutkaan. Toki Suomen kiekkohistoriastakin löytyy monia hienoja veljespareja. Ruutujen kanssa ainakin saat pelata jonkun verran maajoukkueessa. Joo, ja kyllä heistäkin niin kuin se välittyy se, että samaan tapaan vähän, vaikka ei ihan niin samoja pelityylejä välttämättä heillä kaikilla ollutkaan, mutta kuitenkin se ajatusmaailma on samanlainen ja vähän jopa fysiikkakin tietysti totta kai. No heillä ihan, se on eri kokostakin vähän, mutta kyllä se välittyy. MTVn puolella mennään nyt hiukan mainoksille ja Telia-osastolla tutustutaan aiheeseen amatööri vastaan ammattilainen. Mitäs tämä on?